vaan sisään ja täytyy vasta peräautosta. Tuli suusta. Millä helvetillä sen saa? Millä semmoisessa, missä tilanteessa? Minkä ikäinen? Ja käännytään. Tota se ei kertonut. Varmaan sen tekee vaan sen Niin. mielenkiinnon tonne. Kato, nyt se pääsi tämmöiselle pikkunoudolle. Kuka pidettiin sen koiran? Kyllä, kuka? Niin, koska ne vähän näkee. Ne vähän saattaa päästä. Ja kuulee. Kuulee. Mut miten se rontti sitten? Missä tilanteessa se pääsee? Missä tilanteessa se löytyy sieltä? Kun se näki vieraan urossa. Ai joka kerta? Joo. Joo, ei heitä nyt. Okei, no mitä siinä? Joo. Niin eli siis tälleen se tehdään. Yksi käsky ja... Too easy! If the dog goes, it's okay. If the dog starts hunting, you stop him, you do contact, and you say go back. It's the same quality of exercise. Ja. So Eli koira voi mennä just näin, eli yhdellä käskyllä, jos se menee, niin hyvä antaa mennä. Jos se laittaa kuonoa maahan ja alkaa yhtään etsiä itse, silloin se pysäytetään ja annetaan uusi käsky edetä taaksepäin. Taaksepäin Aada, ja. jos koira alkaa etsiä, niin sen annetaan vähän aikaa etsiä. Ja sitten vasta pysäytetään. Okei. She can hunt the dog a little bit and then you stop. Yeah. Eli se saa pikkusen aikaa haistella because ja sitten if pysäytetään. the point is, if the dogs want to hunt, and you stop him immediately, you don't break the mind for hunting. So you give him a little bit the knowledge there's nothing. And then you stop and then you push him back. That's a better chance for you to get him right. Joo. Okay? Eli se annetaan haistella vähän aikaa.